Nyt ollaan taas täällä ihanalla Voikosken testiradalla. Ja nyt meillä olisi Hannun kanssa tarkoitus kokeilla, että kumpi kiihtyy kiihkeämmin. Kumpi kiihtyy kiihkeämmin, Harri vai Hannu? Vai Hannu? Vai Hannun dieseltransporteri vai Harrin ID-bus? Joo. Eli sähkö vastaan krematoria. Kyllä. Ja kelihän on niin kuin nollan pinnassa ja tässä on jotain varmaan eilen satanutta lunta on pikkasen. Joo, että periaatteessa tässä voisi olla aika hyvä pito niin. Nyt. Ja nyt meillä on taas se 200 metriä matkaa tässä ja katsotaan, että kumpi on ensin 200 metrin tolpilla ja sitten katsotaan myös tuolla kiihtyvyysanturin noin kiihtyvyydet. Kyllä. Joo, ja mä heitän tästä bussista ton sivuoven auki tasoituksen vuoksi, koska tässä on tupla tehoa verrattuna tuohon mustaan. Niin siinä on 80 kilowattia. Kun niin, on ihan 81 kilowattia. Okei. No tiedätkö, paljon se kiihtyy 0-100? Ei minkäänlaista kärryä. Joo, no tää on ehkä 10 sekunnin luokka. Niin, mä käyn ihan tiedä kyllä. Kohta me se nähdään, miten tässä talvikelis käy. Mullahan on nastat alla. Niin, sulla on nastat. Mitkä niin. Merkkiset ne oli? Ne oli kontinentaalit. Ja mulla on nämä Falkenin niin. All Season -renkaat. Katsotaan niin. Nyt sitten, että... Että tämä irlantilainen driftingkuski James Dean käyttää Falkenia, niin Harri on varmaan okay. Sen takia Falkenia. Sen takia mä oon valinnut, joo. No ei kai siinä sitten. Niin. Mutta kun mennään kokeilemaan. Selvä. Mä avaan ton sivuoven. Ei, älä avaa. Autotalo Amperin myyjillä on hallussa kantamat ja kilowatit. Meiltä saat itsellesi sopivimman auton rahoituksella tai ilman, kotiin toimitettuna. Vakuutukset kesäautoille, käyttöautoille, lapsille, kodille ja kaikille muulle tärkeälle osoitteesta pohjantähti.fi kautta Keski-Suomi. ACS vuonna 2024 kokoaa kaikenlaiset rakennetut harrasteajoneuvot yhteen Pohjoismaiden suurimmista näyttelyistä. Tervetuloa, let's go! Onko vaihde valittu eteenpäin? Kyllä on numero 1. No niin. 3, 2, 1. Aja! Aika tasasta on. Ai, nyt tulee transporteri. Ei tule, kun se joutuu vaihtamaan vaihdetta. Nyt on kyllä tiukkaa. Aika tasaisesti meni. Ihan vähän sai tuossa lopussa kaulaa. Paljon se näytti. Ei me päästy edes 100 vielä. Nyt pitää ottaa uudestaan toi. Ei me päästy edes 100 kilsaa. Mä himmasin liian aikasi. Siltä se vaikutti. Sä taisit niukasti hävitä ton äskeisen. Niin mä muuten hävisin. No niin, onko kaikki valmiina toiseen lähtöön? Kyllä on, ei muuta kuin merkkiä odotellaan. Heillä otat kättä vaikka siinä, kun nyt ei voi ikkuna avata siitä autosta. 3, 2, 1. Ei, mä hävin! Ei, toi kaista on nopeampi. Ja ihan reilusti. Just satanen tuli. Mulla jäi vajaaksi. No niin, eli Hannu vei nyt on toisen, koska Hannu oli täällä pitävämmällä puolella. Ja nyt sit katsotaan kolmas kierros ja sit otetaan vielä neljäs kerta. Katsotaan, että päästäänkö me tässä jonkunlaiseen lopputulokseen. 3, 2, 1. Aja! Aika tasatahti menee, mut nyt sen saanut koneet. Mut tossa vaihdossa mä saan sit aina vähän kiinni. Nyt mä pääsin sataseen. Voitinko mä vähän? Kyllä siinä niin kävi tällä kertaa, mutta se ei varmaan ollut kuin joku Hesarin mitta. Maili tai Hesari, mut voitto on voitto. Näinhän se on, mutta katsotaan nyt miten käy tällä kertaa. Nyt mä sain ton 0-100 lukeman, se oli 19,97. Kyllä se satanen niinku just nippanappa on lasissa. 3, 2, 1, aja! Ja taas Hannu jättää mut ihan niinku nallin kalliolle, ei mitään saumaa. Ihan sama juttu kuin... Silloin ekaan kierroksen. Kyllä se satanen siinä
merkillä tulee. Ei mitään saumaa. Parempi pitokato tällä. Niin on. Mistä sä ton matkan tiesit, että se on just 100 lasissa siinä? En mä tiennytkään, se on noin suunnilleen 200 metriä. Nyt mullakin on vähän eri taktiikka, mä en vetänyt kolmosella niin pitkälle, että on ilmeisesti pitänyt vetää. Mut sulla oli se eka lähtö vähän huonompi, sit sen jälkeen sä oot ollut paljon vahvempana. Olisiko karstat hävinnyt krematooriasta? Siellä on joku partikkelisuodatin on nyt vähän auennut ja... Mä herra jumala on lappu lattias laskenut täällä koskaan. No niin. Olisiko syytä välillä vähän vedellä? No niin, ollaanko valmiita jarrutustestiin? Kyllä, olemme valmiita jarrutustestiin. No niin, siitä se lähtee. Saadaan se 80 vauhtia tonne tolpille. 50, 70, siinä alkaisi olla 80. Nyt on aika hyvä vauhti. Ja jarrutus! Ja kyllähän transporteri pysähtyi aika paljon paremmin. Paljon jäi auton mitta. Niin joo, mutta ei mikään iso ero. No niin, ja taas vaihdetaan kaistaa ja otetaan uusi jarrutus tästä näin. Ja siitä lähtee sitten toinen. 60, 70, 80 olisi siinä. Vähän himmataan. Teet noin! Aika monta auton mittaa jäi kyllä nyt väliin. 3 auton mittaa jäi suunnilleen siihen. Äsken jäi vähän vähemmän. Ei ole hirvittävä ero nastarenkaalla ja Falkenilla. 80 kilometrin nopeudesta jarrutustestissä. Ja taisi tulla sama tulos, oli rata kumpi tahansa. Kerran vielä toisinpäin. Kyllä mä ainakin seison jarrulla niin paljon kuin tarvii. Et ei mitään höyhenjarrutuksia. 80 alkaisi olemaan siinä. Ja lähtee noin! Ei, nyt ei tullut. Onko tässä parempi pito kuitenkin sitten jarrutuksen osalta? No joo, nyt oli 2 auton mittaa sitten toi ero. Siinä se painoero nyt sitten näkyy. Mut mitäs meille nyt kävi? Menikö ne kiihdytykset nyt niinku 2-2? Kyllä ne taisi sellainen mennä. Siis mä en nyt suoraan sano ihan muista. Sun tarvii tarkistaa. Pannaan sitten tähän tekstinä se todellisuus. Joo. Mut jarrutukset sä kyllä voitit joka kerta. Joo, mutta sehän nyt on selväkin. Mulla on nastarenkaat. Auto on kyllä tietysti 3,5 vuotta vanha. Vanha, mutta vuotuinen ajokilometrimäärä talvirenkailla jää varmaan ihan onnettomaksi. Mitähän se muuten painaa toi sun auto? No, ei minkäänlaista ryhmitäkään. Tää on ihan varmaan muuten painava. On. 2350 kiloa tämä. Joo. Bussi, transporter. 1956 on. Joo. Radoissa on ero. Radoissa on suuri ero. Se on joka kerta todettu, että tää on kyllä herkkä laji. Että kyllä niin kuin jotain, kun miettii, että miten renkaat testataan, niin siellä täytyy olla kyllä radat ihan viimeisen päälle, että pystyy kyllä niitä eroja näkemään. Ne on niin pieniä, ei varmasti ne erot, niin sitten täytyy vaan 100 kertaa toistaa, niin saa sen. Niin, sieltä tulee sitten niinku se keskiarvo. Toi sun krematorio jäi tuohon vielä käyntiinkin, niin pitäisikö sun pikkuhiljaa alkaa vaihtaa sitä nyt kuitenkin sähköiseen? Sehän kävi mielessä viime vuoden lopulla jo vahvasti, mutta sitten taas, että näissä vetopainot näissä sähköisissä pakettiautoissa. Mutta koska sä oot viimeksi hinannut tuon jotain? No viime kesänä isokärryn perässä. Joo. Ja taisi olla joku jenkkiauto, kiihdytysauto kyydissä. Okei. Okay. Sanotaan, että tarvitsisi olla se pari tonnia. Niin, pari tonnia, 2,5 tonnia mieluiten sitten vetopainoa. Joo. Mulla on nyt se uusi kärry, niin se 2,5 tonnia. No, mutta onhan sun kuitenkin sitten yksi sähköauto. Niin on, ja hyvät on kokemukset, ja pöötiimiin kuuluva mies tuntuu hyvin tykkäävän laskemaan sitä. No, mutta okay. Tämä oli tällainen video tällä kertaa. Palataan seuraavaan videoon. Käy tykkäämässä, kommentoimassa ja käy tilaamassa. Tilaa kanavaa. Ei muuta kuin palataan seuraavaan. Joo. Böi.